Futusome kerää ja jalostaa sekä somedataa että avointa dataa. Mikä tarjoamastanne datasta on tällä hetkellä kaikkein kysytyintä dataa? No kyllä selvästi niin kuin somedata on ehkä kysytyintä. Se nimenomaan niin kuin kuluttajatutkimuksen näkövinkkelistä, niin brändit katsoo sitä vähän niin kuin kuluttajan analyysin asiakasymmärryksen muodostamisen kautta, niin se on yksi isoimmista, johtuen osin myöskin siitä, että se on ensimmäinen datasetti, jota me lähdettiin keräämään. Mutta sitten sen rinnalle on tulos tämmöisiin yrityksiin linkitettävissä olevaa dataa, eli tavallaan niin kuin yritysten verkkoaktiviteetteja, vaikkapa nyt niin kuin kotisivumuutoksia, jotka indikoisit jotain siitä, että mitä yritykset ovat tekemässä seuraavaksi. Niin semmoinen data on kanskin sellaista, mikä kiinnostaa. Sanotte, että tarjoatte Suomen parasta somedataa. Millaisin kriteerein tämä toteutuu? No siihen kuuluu monta asiaa. Eli hyödyntäjän näkövinkkelistä se somedata on parasta vaan ja ainoastaan, niin kun jos hän saa sen, mitä hän halusi. Ja siihen nyt liittyy sitten se, että tämmöinen datatoimittaja, niin kuin Futusome on, eli kerätään dataa ja toimitetaan sitä eteenpäin, niin meidän pitää ensinnäkin kerätä laajasti, kattavasti. Kattavuus on siis ensimmäinen. Hyvin monista eri kanavista, ja sitten kun kerätään joku kanava, niin pyritään keräämään maksimaalisen paljon sieltä kanavasta. Se on yksi. Sitten toinen, että rikastetaan sitä dataa riittävästi, jotta se on haettavissa, jotta se on jatkohyödynnettävissä, että siellä on vaikkapa kirjoituspäivämäärät oikein ja tekstisisältö on irrotettu niin, että se on vain ja ainoastaan sen yksittäisen kuluttajan tuottamaa sisältöä, niin se on toinen juttu. Mutta kolmantena siihen kuuluu tietysti vielä sitten se, että jos ei sitä pystytä toimittamaan tai jakelemaan tai rajaamaan siten, että sieltä saataisiin se kiinnostava osuus kiinni, niin hyödyntäjän näkövinkkelistä, niin se data ei ole kovin hyvää. Joten se toimittaminen ja hakumoottori, jolla sitä dataa haetaan sitten jatkohyödynnettäväksi, niin se on se kolmas osuus. Ja nämä kolme yhdessä tekee sitten siitä parasta dataa. Millaisia rajoitteita tai haasteita somedatassa on? Millaista dataa te esimerkiksi ette pysty tarjoamaan? No, me ei tietenkään päästä mihinkään dataan käsiksi, jos ei se ole julkisessa verkossa saatavilla. Eli privaattikeskustelu jossain kansainvälisellä alustalla tai muutoin kirjautumisen takana oleva data on sellaista, mikä on piilossa meiltä ja muiltakin hakukoneilta tietenkin. Ja sit, jos muista rajoitteista tai haasteista puhutaan, niin somedata lähtökohtaisesti, niin kun se on luonnollista kieltä, eli se on ikään kuin vapaata tekstiä, niin se on sotkuista siinä mielessä, että siellä ei ole selkeää kysymyksen asettelua, että mitä mieltä olet tästä, ja, tai että vastaa kyllä tai ei, vaan että se vaatii jonkunlaista jatkoanalyysiä, se sotkunen data, jotta siitä voidaan muodostaa tietoa ja arvokasta niin kuin liiketoimintahyötyä. Ja ehkä vielä yksi haaste, minkä mä haluan mainita ja nostaa esille, on tietysti se, että somedata lähteenä ei ole välttämättä kovin pitkään ollut olemassa, ja se luottamus, mikä analyysiin, jota somedatasta tehdään, niin ei ole vielä syntynyt. Ja se syntyy loppukädessä vasta sitä kautta, että verrataan niitä tuloksia, mitä somedatan analytiikalla saadaan, niin verrataan niitä tuloksia johonkin jo hyväksyttyihin analyysimenetelmiin, niin kuin nyt vaikka sitten markkinatutkimus, kyselytutkimus, ja verrataan kahdella eri tavalla tehtyä analyysiä ja katsotaan, että saadaanko samankaltaisia tuloksia. Et sitä kautta rakennetaan se luottamus sitten viime kädessä ja päästään sinne hyödyntämiseen vielä syvemmin kiinni. Voidaanko erilaisia somepalveluja, kuten Twitter, Instagram, YouTube, blogit, keskustelupalstat, erotella tai arvottaa keskenään sen mukaan, kuinka arvokasta niiden data on yrityksille? Onko siis joku somepalvelu relevantimpi kuin joku toinen? No, mittaamisen ja analytiikan näkökulmasta niin mun mielestä ei. Ja siinä nyt tullaan tavallaan taas siihen markkinatutkimukselliseenkin kysymykseen, että mikä on riittävä otos. Että jos sä haluat analysoida kokonaisuutta, niin se, että sä otat vain yhdestä lähteestä dataa, niin sä tulet samalla rajoittaneeksi tavallaan sen otoksen tiettyyn demografiaan. Ehkä Twitterissä puhutaan tämmöistä, julkisuudessakin puhutaan raflaavasti Punavuoren vihervasemmistokuplasta tai mikä se termi nyt siellä olikaan, mutta että siellä on tietty demografia, joka tuottaa sen datan. Ja sitten jos haluaa laaja-alaisemmin analysoida, niin täytyisi ottaa suurempi, kattavampi, isompi otos, joka kattaa tavallaan niin kuin
laaja-alaisemmin sen kuluttajakentän. Ja siinä mielessä mun mielestä ei voida sanoa, että yksi kanava, oli se keskustelufoorumit tai kansainväliset alustat, olisi niin kuin ylitse muiden. Mutta sitten tietysti, jos yritys itse toimii jossain tietyssä kanavassa ja haluaa mitata sen oman toimintansa saavutuksia tai oman toimintansa niin kuin leviämistä, viestin leviämistä, niin silloin tietysti se kanava, jossa olet, niin se on semmoinen, mihin tulee ja pitääkin kiinnittää erityishuomiota. Mutta jos analytiikan mittaamisen näkövinkkelistä katsoo, niin meidän mielestä pitää olla siis mahdollisimman laaja-alainen, eikä kannata lähteä tekemään ennakko-oletuksia siitä, että mistä se arvokas tieto löytyy. Millaisia liiketoiminnan kannalta hyödyllisiä asioita yritys voi someseurannassa löytää sitten? No siis siellähän lähtökohtaisesti pyritään muodostamaan yleensä kuluttajaymmärrystä, eli tunnistamaan ne kuluttajat, jotka tavalla tai toisella puhuu joko sen yrityksen tuottamista palveluista tai toimialasta, jotta voitaisiin parantaa sitten sitä omaa palveluvalikoimaa vastaamaan paremmin sitä, mitä kuluttajat olettaa tai minkälaisia ongelmia kuluttajat on havainneet siellä. Ja tietysti sitten myöskin viestinnän mittariston kannalta voi yrittää katsoa sitä, että onko mun viesti, se mitä mä yritän viestiä, niin onko se mennyt läpi. Käyttääkö kuluttajat samoja termejä kuin minä olen käyttänyt ulkoisessa viestinnässä, niin onko se tapa, millä mä viestin, resonoinut kuluttajissa. Eli viestinnän mittaristossa ja oman viestinnän parantamisessa voidaan käyttää someseurantaa. Ja nämä nyt on ne pääasialliset varmasti, ja sitten tietysti kun mennään vähän kauemmaksi eksoottisempaa, ja nämä ei ole ehkä vielä sellaista, mitä yritykset ensimmäisessä vaiheessa tekee, mutta vaikkapa Etlalla on tällainen Etla Now-niminen palvelu, jossa ennustetaan, naukäästetään Suomen työttömyyttä. Eli ennustetaan tilastokeskuksen julkaisua ennen kuin tilastokeskus sen julkaisee. Ja siellä on sitten käytetty ihmisten tekemiä Google-hakuja osana tätä ennustemallia, parantamaan sitä ennustemallia. Ja se, mitä ihmiset hakee Googlella, niin se on myöskin ihan täsmälleen sama asia, mistä he keskustelevat verkossa julkisesti. Joten ottamalla somedata osaksi jotain tällaista mallia, signaali sieltä somedatasta, niin voidaan todennäköisesti monenlaisia asioita ennustaa paremmin. Työttömyys nyt yhtenä esimerkkinä. Ja tämä nyt on tietysti vähän jo ehkä siellä enemmän siellä tulevaisuudessa, että se ei ole ehkä vielä realismia, mutta kyllä sitä kohti mennään, että enemmän ja enemmän hyödynnetään erilaisissa paikoissa.